No niin, Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolestani. Tosi mukavaa saada olla täällä Harjavallassa pitkästä aikaa. Siitä on joku vuosi aikaa kyllä, kun ollaan viimeksi oltu. Vuonna 2005 täältä lähdin kiertämään maailmaa ja mentiin silloin Alavudelle. Ja siitä jatkettiin sitten tuonne Turkuun ja Turusta tultiin tuohon Poriin takaisin ja sitten Herra lähetti meidät Haapajärvelle siitä. Siellä Haapajärvellä helluntaiseurakunnassa sitten 10,5 vuotta. Ja sitten kun jäin eläkkeelle, niin aloin tehdä kaihdin hommia. Eläkkeellä kuuluu tehdä jotakin työtä, eikö totta? Mutta tosi mukava nähdä teitä, tosi monia tuttuja, jotka olette täällä. Erikoisesti oikein muutamia ihmisiä, jotka näen, niin iloitsen teidän läsnäolostanne tänään. Tosi mukava teitä nähdä. Tuossa sanoin, kun me tultiin tänne, tuli tuo Jukka tuohon ja sanoin, että muista sitten puhua omassa puheenvuorossasi sellainen puhe, mikä tukee mun puhetta. Ja mä sanoin, että mä en ole kyllä kerro, mistä mä puhun. Ja hän sanoi, että se on vähän vaikeampi toteuttaa, mutta ei se ollut kyllä, se meni aika kohdilleen. Ja niin kuin myöskin aloituspuhe, että voisi sanoa, että tämä koko tämän tilaisuuden kaikki puheet on johdattaneet siihen, mistä mä nyt aion puhua, sitten jatkaa. Että voisi olla niinkin, että olisi pistetty aamen tähän ja käyty rukouksiin. Mutta sellainen asia, mikä mun sydämelläni on, niin se tuli tuolla matkalla. Me oltiin Turkissa. Me tultiin just sieltä pois ja 3 päivää me lomailtiin yhdessä ja 4 päivää mä lomailin yksin sitten, kun Katja oli siellä sängyssä sitten. Tämmöisen mahataudin saaneena 4 päivää, niin mulla oli ihan kivaa, kun 4 päivää. Sain olla yksin. Ei tarvinnut sitten huolehtia muista. Mutta siellä kun me oltiin, niin tämä ajatus heräsi mun sydämelleni. Nimittäin niin kuin tiedätte, niin Turkki on muslimimaa. Varmasti tiedätte, miten kiivaasti Erdogan on puuttunut näihin Ruotsissakin tapahtuneisiin tapahtumiin ja seurasin sitä maata, toki Alania ja Side ja ne alueet, joissa me oltiin, Manavgat ja varmaan monet muutkin alueet Turkissa on kyllä tämmöisiä turistirysiä, niin kuin varmaan senkin tiedätte. Mutta kuitenkin, kun mä katselin niitä ihmisiä, seurasin sitä elämää siellä ja näin nuoret naiset siellä palvelutyössäni sortseissa ja lyhythiässä paidoissa ja ainoastaan kerrospalvelijoilla oli pitkät housut siellä ja hyvin harvoilla oli minkäännäköistä huntua tai mitään muutakaan. Mä rupesin oikein ihmettelemään sitä, että miten se voi olla näin, että puhutaan tiukassa muslimimaasta ja eletään kuitenkin ihan miten sattuu. Ja se niin kuin alkoi puhuttelemaan mulle ja täällä on ystävät raamatukohta, jonka mä haluan lukea. Apostolien tekoja 17. luvusta, jakeet 16-28. Mutta Paavalin odottaessa heitä Ateenassa, hänen henkensä hänessä kiivastui, kun hän näki, että kaupunki oli täynnä epäjumalan kuvia. Niin hän keskusteli synagogassa juutalaisten jumalapelkäväisten kanssa ja torilla joka päivä niiden kanssa, joita hän siellä tapasi. Muutamat epikuralaiset, stoalaiset filosofit väittelivät hänen kanssansa ja toiset sanoivat, mitä hän tuo lavertelija oikein tahtoo sanoa. Toiset taas sanoivat, näkyy olevan vieraiden jumalien julistaja, koska hän julisti heille evankeliumia Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta. He ottivat hänet ja veivät Areiopagille ja sanoivat, voimmeko saada tietää, mikä on se uusi oppi, jota sinä ilmoitat? Sillä outoja asioita sinä tuot meidän korvaimme kuulemme, siis tahdomme tietää, mitä ne oikein ovat. Sillä ateenalaisilla siellä oleskelevilla muukalaisilla ei kenelläkään ollut aikaa muuhun kuin uutta puhumaan ja kuulemaan. Niin Paavali astui keskelle Areiopagia ja sanoi, Ateenan miehet, minä näen kaikesta, että te suuresti kunnioitatte Jumalia. Sillä kävellessäni ympäri ja katsellessani teidän pyhiä paikkoja, minä löysin myös alttari, johon oli kirjoitettu tuntemattomalle Jumalalle. Mitä te siis tuntemattanne palvelette, sen minä teille ilmoitan. Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaikki mitä siinä on, ja hän, joka on taivaan ja maan Herra, ei asu käsillä tehdyissä temppeleissä. Eikä häntä voida ihmisten käsillä palvella ikään kuin hän jotakin tarvitsisi, hän joka itse antaa kaikille elämän ja hengen ja kaiken.
Hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta asumaan kaikkia maanpiiriä, on säätänyt heille määrätyt ajat heidän asumisensa rajat, että he etsisivät Jumalaa, jos he ehkä voisivat hapuilmalla hänet löytää, hänet, joka kuitenkaan ei ole kaukana yhdestäkään meistä, sillä hänessä me myös elämme ja liikumme ja olemme, niin kuin myös muutamat teidän runoilijoistanne ovat sanoneet, sillä me olemme hänen sukuansa. Ollaan siis asuttu aika monessa paikassa ja eri puolilla ja tehty hengellistyötä. Olen ollut perustamassa yhtä helluntaiseurakuntaa Varsinais-Suomessa ja rakentamassa rukoushuoneita eri puolilla myöskin Venäjällä. Sen lisäksi ollaan Venäjällä tehty, kun olen ollut vuodesta 1996 siellä ja nyt viime jouluna oltiin viimeinen kerta, eli Venäjän joulu vietettiin Venäjällä ja sen puitteissa sitten FSB otti meidät siellä kiinni ja me oltiin 2,5 tuntia kuulusteltavana ja sitten meidät ajettiin sieltä pois ja nyt me annettiin uutta viisumia, niin ei ole kuulunut mitään siitä sitten, ei ole päästy Venäjän puolelle enää sen jälkeen. Toki me vielä yritetään kyllä, mutta saattaa olla niin, että ei onnistu. Nimittäin ennen meidän matkaa, kuukausi ennen meidän matkaa, eräs sisko tuolla meidän seurakunnassa Kokemäellä tuli sanomaan Katjalle, että te olette lähdössä Venäjälle, teille tulee tosi hyvä matka, mutta se on teidän viimeinen matkanne. Kuukausi ennen tätä matkaa. Ja niin tapahtui, se oli meidän ainakin toistaiseksi viimeinen matkamme. Ja mä uskon, että se myöskin on hyvin pitkä aikaa, että ennen kuin me päästään sinne. Jumala on siis erilaisia asioita tehnyt myöskin meidän elämässämme. Ja ymmärrän, että tuohon ajanjaksoon liittyy myöskin paljon asioita, joista minä en pidä. En olisi pitänyt, mutta kun mä tiedän, että ne on Jumalan mulle antamia, niin mä hyväksyn ne sellaisena. Tässä sanottiin, että hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta asumaan kaikkea maanpiiriä. On säätänyt heille määrätyt ajat heidän asumisensa rajat. Eli niissä puitteissa ollaan muuteltu. Nyt meillä oli tarkoitus muuttaa, kun tänne, ennen kuin tänne lähdettiin. Me ollaan viime vuoden syyskuussa tultu takaisin tämän kotiseuduille päin. Meillä oli tarkoitus muuttaa Tohmajärvelle, mutta koska tuo tilanne tuolla itärajan toisella puolella muuttui, niin me sitten päädyttiin tulemaan Kokemäelle. Ja siinä me nyt sitten ollaan. Niin olen miettinyt tätä asiaa, kun mistä nyt puhuin. Siellä Turkissa on tällainen tilanne. Ja kun mä siinä yöllä sitten tätä asiaa mietin, ja tämä raamatukohta tuli mun sydämelleni, niin mä ajattelin näin, että kyllähän me eletään, ystävät, tänä päivänä meillä Suomessa tätä samanlaista tilannetta. Tämmöistä ihan samankaltaista, että niin kuin siellä, että sitä oikeastaan meitä kristittyjä ei erota millään tavalla niin kuin tämä maailma ihmisistä kovinkaan helpolla. Jumala puhui hyvin voimakkaasti, että juuri tällainen tilanne ja tällainen on Suomen kansa, ei ainoastaan uskosta osattomat, vaan myöskin kristityt ihmiset. Ikävä kyllä. Jos olet rehellinen ja katselet ympärillesi, voit nähdä, että meitä tällä hetkellä myös kristittyinä on kohdannut hyvin syvä paatumus meidän elämäämme. Toki mä tiedän, että paljon meitä, jotka ollaan palavina kristittyinä liikkeellä, nyt sanoinko mä nyt väärin, että meitä. Mä en tiedä sitten, että hyväksyttekö te mua sellaiseksi, mutta kuitenkin paljon on. Paavali siis julisti heille evankeliumia Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta, ja se oli heille hyvin outoa. Mä oon seurannut tämän päivän kristittyjä trendejä, ja näissä kristittyjä piireissä eri puolilla vapaissa suunnissa. Mä oon havainnut eräänlaisen muutoksen olevan menossa. Jos myöskin katselet ihan tarkkaan, niin tiedät, että muutosta on tapahtumassa kristillisessä elämässä. Tuossa muutoksessa on julistuksen keskiössä armon, rakkauden ja hyväksymisen korostaminen. Ne on tosi hyviä asioita, eikö totta? Armon, rakkaus ja hyväksyminen on hyviä, tosi tärkeitä asioita, mutta ne eivät kuulu evankeliumin keskiöön. Sinne keskiöön ei kuulu. Siellä keskiössä on Kristuksen uhri, hänen sovitustyönsä Golgatan ristillä ja se, että evankeliumia julistettaisiin kaikkialla. Jeesus ilmestyi siellä apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa, ja mitä hän julisti heille? Mua puhutellut tämä todella paljon, nimittäin Raamattu sanoo, että hän puhui 40 päivän aikana heille Jumalan valtakunnasta.
Jeesus siis puhui Jumalan valtakunnasta 40 päivää näille ihmisille. Ei hän puhunut armosta, rakkaudesta ja laupeudesta, vaan Jumalan valtakunnasta. Saarnatkaa Jumalan valtakuntaa, saarnatkaa evankeliumia, menkää tekemään tästä maailmasta kristittyjä hänen seuraajiaan. Toinen asia, joka ikään kuin salaa hiipinyt kristilliseen julistukseen, on kyseenalaistaa Raamatussa selkeästi esille tuotuja faktoja. Ihan yksinkertaisesti kyseenalaistamme niitä faktoja, joita Raamattuun on kirjoitettu. Esimerkkinä voi sanoa parisuhteiden erilaiset muodot, suhtautuminen seksuaalisesti poikkeaviin, naisen asema seurakunnassa, kasteen merkitys ja monet muut asiat. Eikö ole ihmeellinen, että me eletään tämmöisessä niin sanotussa korkeakristillisessä maassa ja kuitenkin me aletaan kieltämään kaikkea, mitä Raamattu on kirjoitettu. Mä oon saanut tulla uskoon hyvin pystymetsästä ja jättänyt elämäni Jeesukselle ja halusin jättää sen niin kokonaisvaltaisesti kuin se on mahdollista, heittäytyä hänen käsivarsillensa. Nimittäin suhtautuminen seksuaalisesti poikkeavi, mehän ymmärrämme, eikö totta, että Jumala on rakastanut koko maailmaa, kaikkia maailman ihmisiä, jokaista, myöskin seksuaalisesti poikkeavia. Mutta sitten taas, mitä tulee seurakuntaelämään, seurakuntaelämässä toisenlaiset lait pätevät ja meidän on käyttäydyttävä niiden lakien mukaisesti. Ja Pyhä Henki antaa meille viisauden rakastaa jokaista ihmistä. Mulla on tosi paljon ystäviä, jotka kuuluvat tähän, jopa lähisuvussani on, jotka kuuluvat tähän seksuaaliseen vähemmistöön. Ja on ollut tosi vaikea tilanne jopa tässä omassa piirissä selittää tämä asia. Kun ihmiset ajattelevat niin mustavalkoisesti, että sä et hyväksy seksuaalisesti poikkeavuutta, tarkoittaa, että sä vihaat jotakuta. Mutta sehän ei ole totuus, vaan totuus on se, että rakastamme tuota meidänkin lähipiirissämme olevaa tyttöä todella, todella, todella paljon. Se on vaan vaikea joskus ymmärtää. Parisuhteiden erilaiset muodot ovat tulleet tähän päivään ja nykyään me aletaan hyväksymään meidänkin vapaissa suunnissa ihan avosuhteet ja tällaiset. Meillä ei ole enää mitään merkitystä sillä, millä tavalla tällä asiat tapahtuu. Naisen asemaa seurakunnassa pyritään muuttamaan aika voimakkaasti ja meillähän, ainakin mun täytyy sanoa, että niissä helluntai-seurakunnissa, missä minä olen ollut, naisen asema on ollut todella hyvä. Joskus jopa sanottiin, että oli jollakin talvipäivillä kysytty siellä, tai joku ihminen oli ottanut esille, joku vastuukantaja oli sanonut, että naiset pitää saada kentältä pois välittömästi. Sitten sinne oli tullut toinen puhuja ja kysynyt, että nostakaapa käsi pystyy, kuka on tullut naisen kautta uskoon, niin noin 80% nosti kätensä, niin keskustelu päätettiin siihen hetkeen. Sen tähden, koska naisilla on tosi tärkeä asema seurakuntaelämässä, me ei saada unohtaa sitä. Joskus on puhuttu siitä tuolla jopa syyspäivillä, että naiset helluntai-herätyksessä ovat nyrkin ja hellan välissä. Minä en allekirjoita tätä. Mun täytyy sanoa, että meillä ainakin meidän parisuhde on hyvin tasa-arvoinen. Nimittäin minä sanon ja hän tekee. Se on ollut aika selkeää. Näin se vaan kulkee, ystävät, ihan hienosti. Ja hän ei ole yhtään ollut pahoillaan siitä. Toki me ollaan kyllä tasaveroisia. Minä en tee ruokaa, enkä edes yritä. Sekin on hyvä. Kasteen merkitys, täytyy sanoa, että kastekin on sellainen asia, joka ei pelasta, eikö totta. Mutta monessa kohtaa aletaan pikkuhiljaa jo nostamaan kaste pelastavaksi tekijäksi. Meidän täytyy nämä näistä pitää huoli, että näissä me emme ala antamaan maailmalle yhtään myöten. Paavali sanoi tämän mun tekstini jakeessa 21. Sillä ateenalaisilla siellä oleskevilla muukalaisilla ei kenelläkään aikaa muuhun kuin uutta puhumaan ja uutta kuulemaan. Tällaisia asioita tapahtunut siis Paavalin aikana ja tapahtuu, ystävät, meidän aikanamme juuri tänä päivänä Suomen maassa. Me halutaan kaikkea uutta, uutta, uutta ja on ajatellut, ystävät, että
kun me halutaan meidän seurakuntaamme lisää jäseniä, niin me ollaan valmiit ihan mihinkä tahansa sen tähden, että me saataisiin meidän väkimäärämme kasvamaan, kun meidän tehtävämme kuitenkin tärkein tehtävä olisi se, että me saataisiin meidän hengellinen tasomme kasvamaan. Ja tiedätkö, mitä sen jälkeen tapahtuu? Väkimäärä nousee. Se on yksinkertaisesti vaan näin. Sitten kolmantena asiana, mikä tuli mielelleni, voidaan nostaa suhtautuminen henkimaailmasta nouseviin asioihin. Esimerkiksi joogaan ja vaihtoehtohoitoihin. Oletteko törmännyt tällaisiin asioihin, että seurakuntien keskellä on alettu tuoda näitä henkimaailmaa liittyviä asioita? Mä pidän hyvin vakavana sitä, että jos meidän seurakuntiemme johtajat alkavat jo kertoa siitä, että minä reikihoidossa sain hyvät unet, niin musta alkaa tuntua siltä, että jotakin on mennyt hieman pieleen. Sitten ollaan alettu puhua hengellisestä joogasta. Ei ole olemassa mitään hengellistä joogaa, on olemassa rukouselämää. Se on meidän mietiskelyämme, se on, me ollaan siellä rukouksessa, me olemme Jumalan kasvojen edessä. Joskus eräs vanhempi pastori sanoi kerran, että kun joku oli sanonut hänelle, että minun rukoukseni eivät nouse kattoa korkeammalle, hän oli sanonut tuolle ihmiselle, että eipä tarvikkaan. Sen tähden, koska Raamatussa sanotaan, että missä kaksi tai useampi on koolla hänen nimessänsä, siellä hän on heidän keskellään. Ei tarvitse kovin korkealla nousta, vaan jutella hänelle, kertoa, että Jeesus, sä tiedät minun ongelmani, minun vaikeuteni, tiedät minun rukousaiheen ja sydämeni. Nimittäin mä tiedän erään vanhemmiston veljen, joka tuli sanomaan kerran, että sanoi Katjalle, että hänen selkävaivansa paranemat, kun lähdet käymään reikihoidoissa. Ja sitten kun me vähän vastustettiin, niin tämä vanhemmiston veli sanoi, että älkää viitsikö, minähän sai hyvät unet, kun kävin reikihoidossa ja sen jälkeen ei ole unettomuutta näkynyt. Kyllähän sieluvihollinen voi myöskin ilmentyä myöskin valkeuden enkelinä, eikö totta? Markuksen evankeliumi 16. luvussa, se on mulle ollut semmoinen rakas, tosi äärimmäisen rakas luku. Markuksen evankeliumi yleensäkin kokonaisuudessaan, mutta nämä kaksi jaetta. Ja hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan, saaratkaa evankeliumia kaikille luoduille, joka, nyt täytyisi lisätä tähän yksi sana, joka sen uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Jeesuksen lähetyskäsky oli selkeä. Ensinnäkin siinä on sana menkää, eikö totta? Siinä on sana menkää, lähtekää, tehkää ja julistakaa evankeliumia. Menkää kaikkialle maailmaa, saarnatkaa evankeliumia. Ja sen jälkeen jakeesta 17 eteenpäin me nähdään, että minkälaiset merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Tiedätkö, että näiden merkkien täytyisi kyllä meidän uskovien elämässä näkyä. Ja mä uskon, että ne ihmiset, jotka elävät lähellä Jeesusta, jotka ovat häneen semmoisessa parisuhteessa Kristukseen, ovat riippuvaisia hänestä. Ne ihmiset näkevät myöskin ihmeiden tapahtuvan. Millaisia ne ihmeet ovat? Muistatte varmasti monet teistä, varsinkin vanhemmista kristityistä, muistatte laulun, jossa sanottiin, että mitenkäs se menikään. Että oliko se nyt niin, että löydä siunaukset yksittäin, astu Herran eteen päivittäin, jotenkin näin se meni. Että meidän pitäisi löytää elämästä, maailmasta ne siunaukset. Joskus me vaan mennään niin kuin unessa tässä hengellisessä elämässä, eikä nähdä, että millaisen siunauksen keskellä me elämme. Mun täytyy sanoa, ystävät, että minä elän täydellisen siunauksen keskellä. Jos mä kertoisin teille, mitä kaikkea on tapahtunut Venäjänmaalla meille, ja miten me ollaan selvitty niistä, sä hämmästyisit kaikkea sitä, mitä Jumala on voinut tehdä siellä meidän elämässämme. Sellainenkin ihmeellinen asia, erään kerran oli menossa Venäjälle Potsan kylään sinne. No sinne on pitkä matka, kauas on aina pitkä matka. Niin se on siellä Arhangelioblastissa. Ja oli menossa sinne. Ajattelin, että mä en tällä kertaa varaa mukaani mitään muuta kuin Raamatun. Ja vaikka Jumala sanoi mulle siinä kotiovella, että ota kastepuku, en ottanut.
tullaan Potsan kylään, niin ensimmäisenä eräs Katja Paapuska, semmoinen vanha mummo, Jekateriina, siinä tuli sanomaan mulle, olen odottanut sinua kauan, voisitko kastaa minut täällä? Ja niin me menimme kasteelle. Ja tuo Katja, nyt kun me mennään sinne, hän näkee minut ja Katjan, niin sekä ei ole itsestään selvää, että tuon Katjan ihmeelliseen syleilyyn me saadaan aina vaan niin kuin vaipua. Koska Jumala on ihmeellinen, hän johdattaa ja vie eteenpäin. No nyt mä oon sanonut, että miten epäkohtia meillä täällä on maailmassa ja me voidaan ne kaikki karikot välttää. Sen tähden me saarnaajat puhutaan, eikö totta? Se on meidän tehtävämme. Ohjata, luotsata seurakuntalaivaa kaikkien karikoiden ja muidenkin ohitse. Sen tarkoitus ei ole sanoa, että olet tehnyt virheen, olet kävellyt väärin, olet valinnut väärin. Ei meidän tehtävämme, koska Johanneksen evankeliumi 3:17 sanoo, sillä ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä, sen tähden, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Seurakunnan julistajien ja vastuuhenkilöiden tehtävä koskaan ei ole a. ohjata seurakuntaa karikolle, b. lytätä seurakunnan jäseniä, vaan ohjata heidät nätisti kulkemaan ja iloiten menemään eteenpäin. Siis mitä se oikeanlainen evankeelinen elämä sitten pitää sisällään? No jokainen elämä on erilainen, eikö totta? Mun elämä on täysin erilainen kuin sun elämä. Mun julistustapa on täydellisesti erilainen kuin jonkun toisen. Mun täytyy sanoa, että minähän nyt en ole mikään karismaattinen julistaja. Enkä mun tarvikaan sitä olla, koska Jumala ei ole semmoiseksi mua määrännyt. Mä vaan puhun sen, minkä Jumala on mulle antanut. Apostolien tekoja 17. Apostolien tekoja 17. luku. Ja jae 28. Siis sanotaan näin, kun luimme tuossa alussa vähän aiemmin tästä, niin tässä sanotaan, sillä hänessä me elämme ja liikumme ja olemme, niin kuin myös muutamat teidän runoilijoista ne ovat sanoneet, sillä me olemme myös hänen sukuansa. Paavali kiteyttää tämän evankeellisen elämän tässä jakeessa ehdottoman selvästi. Hänessä me elämme ja olemme ja liikumme. Hallelujaa! Hänessä me elämme ja olemme ja liikumme, sillä me olemme hänen sukuansa. Tiedätkö, ystävä, että meidän pitää sisäistää tämä asia. Olen taivaallista sukua, mä olen kuninkaallista sukua. Sen tähden myöskin on helppo ylpeästi nostaa päänsä. Ja kun kristittyjä tai Raamatun sanomaa haukutaan tai aliarvioidaan, niin silloin meidän on hyvä nostaa päämme ja sanoa, että ei pidä muuten paikkaansa. Pitää rohkeasti uskaltaa olla sitä, mitä on. Mä en haluaisi koskaan olla sellainen kristitty, joka kulkee kahta reittiä. Hänessä me elämme ja liikumme ja olemme. Se tarkoittaa myöskin sitä, että me olemme siis Jumalan sanassa. Hän on se Jumalan sana. Roomalaiskirjeessä 14. luvussa jae 17 sanotaan näin. Sillä ei Jumalan valtakuntalle syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Tässä jakeessa ensimmäisenä mainitaan vanhurskaus. Eikö se ole ihana sana? Vanhurskautettu, hallelujaa. Minä vanhurskautettu teidän edessänne. Mä muistan, kuulkaa ystävät, tuolla Porissani Kirvesoja Markun, joka äänitteli ihmisten puheita, hän sanoi, että minäpä olen vaan semmoinen poika, että mä levittelen ihmisten puheita. Hän levitteli niitä saarnoja, hän äänitti ja levitti. Ja sitten hän oli kerran todistamassa, hän istui aina etupenkissä äänityslaitteidensa kanssa, kuulokkeet päässä. En tiedä, muistaako joku tällaisen henkilö kuin Markku Kirvesoja, jos sattuu olemaan, olet käynyt joskus Porissa juhannusjuhlilla, niin hän on nähnyt Markun kyllä. Sitten Markkua pyydettiin puhumaan, niin Markku tulee tähän ja sanoi, että no niin, tämmöinen minä nyt olen sitten edestä päin.
Sitten hän sanoi, ja tällainen on pyhä, kulkaa sivulta. Ja tällainen se on toiselta sivulta. Takaa te jo olette minut nähneetkin. Mutta hän oli kokenut tämän, että hän on pyhä. Markku koki, että hän on pyhä. Tiedättekö Markun lähtö tästä maailmasta 50-vuotiaana syöpään sairastuneena? Me oltiin Markun sairasvuoteen vieressä edellisenä päivänä ennen hänen lähtöänsä. Markulla oli pussi, johon tuli nestettä siinä sängyssä kiinni. Me ollaan Katja kanssa siellä ja hänen huoneessaan on eräs henkilö, mies, joka oli kovasti lähdössä kotiin, vaikka hoitajat sanovat, että sä et voi lähteä, kun sä oot niin sairas. Ja Markku sanoo tuolle miehelle, että kuule, mene makuulles, nämä nuoret tytöt hoitaa ruuvat ja kaikki, ei kannata huolehtia. Ja siellä hän on siellä sitten vuoteessa ja sitten mä kysyn Markulta, että Markku, mä näin, että hän on niin pirteä. Kysyn, että Markku, kuule, koska sä tulet seurakuntaan kotioon? Markku katsoi mua vähän aikaa, oli hiljaa, sanoi, kun tuohon pussiin lakkaa tulemasta nestettä, sitten minä kyllä kotiin lähden. Mentiin seuraavaan kokoukseen, niin meidät paimen tulee ja sanoo, että tiedättekö ystävät, Markku muutti kotiin. Markku osoitti ihan loppuun asti sen, että mitä se vaikuttaa, kun on lähellä Jeesusta. Se vaikuttaa sen, että vaikeimmassakin elämän tilanteessa ei ollut mitään hätää, vaan huoli toisista ihmisistä. Tiedätkö, mä oikein toivoisin, että me jokainen kristitty, me jotka ollaan tässä näin, että me jokainen saataisiin kokea se ilon ja riemun päivä, että me vielä sairasvuoteella, vaikka viimeisenä hetkinä, voitaisiin johdattaa joku ihminen Kristuksen luokse. Antaa jollekin ihmiselle. Mä oon oikein ajatellut, ystävät, mun viimeistä päivää. Kun mä oon huomannut, että mä en mun sisaruksia ole sanonut millään, vaikka he ovat myötämielisiä meille, mä en ole sanonut heitä millään kääntymään. Niin mä oon oikein pyytänyt Jumalalta, että Jumala, anna mulle sellainen sairaus, että mä silloin tiedän ihan loppumetreille, että mä lähden kohta. Ja silloin mä voin sanoa heille, Merja, Anitta, Päivi, antakaa elämä Jeesukselle. Kohta mä oon tuolla ja sitten me voidaan nähdä. Mä oon toivonut sitä ja mä rukoilen, että näin voisi tapahtua. Toki mä oon valmis lähtemään millä tavalla tahansa, sille ei ole merkitystä. Ensimmäinen siis mainittiin vanhurskaus. Tässä jakeessa, mikä tässä oli esillä, sana vanhurskaus merkitsee oikeamielisyyttä. Vanhurskas ihminen on siis oikeamielinen. Tämän saman sanan merkitys on myöskin syyttömäksi julistamista Jumalan toimesta. Sitten mä ymmärrän tämän asian niin, että koska Jumala on julistanut meidät syyttömiksi ennen tehtyihin synteihin, niin meidän tulisi vaeltaa Jumalan edessä oikeamielisesti sanaan nähden, eikö totta? Sitähän se meille merkitsee. Olemme vanhurskaita, olemme saaneet syntimme anteeksi, Kolkatalla on ratkaistu meidän syntiongelmamme, niinpä me haluamme noudattaa Jumalan sanaa. Vuorisaarnassa Jeesus vielä sanoo, autuaita ovat ne, jotka isoavat ja janoavat vanhurskautta, sillä heidät ravitaan. Eikö ole tämä sana aika ihmeellinen, että jos me janoamme olla oikeamielisiä, me kaipaamme olla syyttömiä hänen edessänsä, niin meidät ravitaan. Meidän sisäinen maailmamme ja sielumme ravitaan. Kristityt, jotka elävät lähellä Kristusta, minä tiedän tämän hyvin kokemuksestakin, ovat myöskin iloa ja riemua täynnä monessa eri tilanteessa, missä voitaisiin ajatella, että sitä iloa nyt ei ole, eikö totta? Sinä vaan iloiset ja riemuitset, tiedättekö? Mun täytyy sanoa, nyt kun mä näin tuon Pirjon tässä, niin meillä oli tuossa sellainen tilanne joitakin vuosia sitten, että meillä oli Hyvä Sanoma -palvelun kautta, mä olin silloin Pohjois-Pohjanmaan yhteysevankelista. Meillä oli yhteysevankelistojen päivät Ivalossa. Me ollaan siellä Ivalon helluntaiseurakunnan leirikeskuksessa ja meillä oli määrätty tilaisuus, sitten yksi tilaisuus siihen rukoushuoneelle kesken niiden meidän päivien siellä. Ja niin me tullaan sinne ja kun mä istun siellä etupenkeissä, yhtäkkiä mun takaa kuuluu ääni, rakkautta ja rauhaa, ystävät.
Mä käännyin pikkuhiljaa taaksepäin, että ei ole todellista. Sitten mä ajattelin, kyllä se vaan on. Sitten me saatiin viettää ihan ihana hetki Pirjon ja monen muunkin kanssa sen tilaisuuden jälkeen. Pyhä Henki johtaa meitä ihmisiä, antaa meille ilon myöskin tollaisissa hienoissa hetkissä. Tämä vanhurskaus ja se, että me janoamme sitä, se tuo mukanaan sitten myös ilon hengelliseen elämään ja rauhan tämän maailman melskeiden keskellä. Eikö edelleen tätä aikamoisessa melskeessä tänään? Me nähdään, että siellä itäraja takana on myrskyä ja Lähi-idässä on myrskyä ja koronaa taas uhkaillaan, että ottakaa nyt piikkejä ja kaiken näköistä ja taas tulee hirveä hyökoaalto syksyllä ja talvella. Ja me ollaan semmoisten haasteiden ja myrskyjen keskellä, että jos Pyhä Henki ei meidän sisäistä maailmaamme ravitse, niin kyllä meillä on tekemistä näiden asioiden kanssa. Mun on ja pakko sanoa, että mulla ei ole mitään niin kuin sellaista ainakaan henkilökohtaisesti, niin ainoastaan niin kuin pelkoa eikä epäilystä siihen, etteikö Jumalan suunnitelma ole menossa koko ajan eteenpäin. Eikö niin? Jumalan suunnitelma menee ihan koko ajan huolimatta Putinista, huolimatta Zelenskistä, huolimatta Israelin presidentistä, ihan kaikista. Ei mitään merkitystä huolimatta Palestiinasta ja mistään muustakaan. Jumalan suunnitelma toimii. Ja silloin kun me ymmärretään, että Jumalan suunnitelma toimii, me ymmärrämme myöskin Israelin merkityksen lopun ajoissa, eikö totta? Silloin oikeasti meidän mielemme tulee ottaa, kuulkaa, sieltä ilmestyskirjaa esille ja ahmia oikein sitä, että koska Herra, koska halleluja. Saamme odottaa Pyhän Hengen ilmestymistä. Jumala on luvannut myöskin Pyhän Hengen meille. Ja Pyhä Henki tarkoittaa sitä, että me pystymme valitsemaan oikein, eikö totta. Pyhä Henki antaa meille viisauden valita oikein. Kun mä olin maailmassa ennen uskoa tuloani, niin jos jotkut täällä ei tiedä, niin mä oon tullut uskoon 29.9.94 noin 19.30. Silloin mä sain jättää oman rikkinäisen, tosi risaisen ja raunioilla oleva elämäni Jeesukselle. Ja hän antoi minun syntini anteeksi. Ja kun mä aloin käydä seurakunnassa, minut kastettiin, liitettiin seurakuntaan tuolla Porissa, niin Pyhä Henki aika nopeasti tuli myöskin mun osakseni. Ja nyt mä haluan sanoa, että silloin kun mä tulin uskoon, niin Pyhä Henki alkoi vaikuttaa minussa. Niin, että kaikki alkoholikäyttäminen ja kaikki vääryys ja kaikki väkivalta ja kaikki muukin jäi yhdellä kertaa pois minun elämästäni. Mutta sitten kun mä kuuntelin Jumalan sanaa, niin mä ymmärsin sieltä, että Jumala myöskin kastaa ihmisiä Pyhällä Hengellä. Hän antaa semmoisen tulilatauksen ihmisille. Ja sitten mä luin tätä apostolien tekojen ekaa lukua ja sanoin, että vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin silloin te tulette olemaan minun todistajia. Niin mä halusin olla todistaja. Ja mä haluan tänään, ystävät, sanoa, janotkaa sitä. Janotkaa täyttyä uudelleen ja uudelleen Pyhällä Hengellä. Kaivatkaa sitä. Tulkaa, käyttäkää vaikka alttaria, vaikka tuntuisi, että ne kulahtaa. Sillä ei ole mitään merkitystä. Tulkaa, rukoilkaa, janotkaa, kaivatkaa Pyhän Hengen täyteyttä teidän elämässänne. Sitten tapahtui niin, että oli niitä nuoria miehiä, jotka tuli uskoa samaan aikaan. Ja minä en vaan meinannut millään täyttyä. Siellä oli Artturi Kukkula ja siellä oli monenmoista muuta rukoilijaa. Eikä mitään. Ja nuoria miehiä oltiin autossa. Joskus me oltiin menossa Pihlavaan baarikeikalle laulamaan. Ja ne kuule veteli siellä, Santa l'amore, halleluja. Ja mä ajattelin, että ei ole totta. Nämä miehet pahtaa Pyhällä Hengellä täytettyinä täällä. Ja meikäläinen elää kuivassa maassa. Sitten tulee nuorten päivät ja mä oon siellä saunan majurina ja naiset lähti saunaan, naisväki ja miehet jäi soittelemaan kitaraa, niin kuin muistatte, vanhanaikaisesti, kitaran kaula kohti taivasta ja näin päin. Siellä kuule, sitten alkoi miehet ylistää Herraa, sitten mä huomasin vaan, että siellä Mäkipään poikakin hakkaa käsiä ja menee ohikin välillä ja sitten tuli suusta erilaisia sanoja ja hallelujaa.
Jumala täytti pyhällä hengellä. Ja sen jälkeen myöskin palvelustehtävä oikeasti alkoi. Ja mä haluan oikein, rakkaat ystävät, sanoa teille, Jumalalla ei ole työttömiä, seurakuntaelämässä ei ole työttömiä. Mun on kiva nähdä tässä Timppaakin. Meillä oli Timppa kanssa hyvä suhde täällä Harjavallassa ollessamme. Mutta se oli vähän erilainen mitä nyt. Nyt se on tosi hyvä. On kiva nähdä, että te olette säilyttäneet ilon elämässänne. Ja mä oikein pyydän, että janotkaa täyttyä pyhällä hengellä. Pari kolme raamatun jaetta vielä. Roomalaiskirje 1. luku, jakeet 16-17. Paavali kirjoittaa näin. Sillä minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Itse kullekin uskovalle pelastukseksi juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Sillä siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin kirjoitettu on. Vanhurskas on elävä uskosta. Tämä raamattu antaa meille niin selkäntiä kuin tämmöisen reitin. Se on niin kuin meidän, no ei se ole niin, se on paljon huonompi tuo Google Mapsi. Nimittäin se vie välillä ihan mettää kyllä. Mutta raamattu antaa ihan selkeän reitin. Hän antaa niin selvän kuin se voi olla. Vanhurskas on elävä uskosta. Eikö tämä ole ihmeellinen sana? Pitäisikö meidän kaikkien sanoa tämä? Sanotaanpa yhdessä. Vanhurskas on elävä uskosta. Amen! Vanhurskas elää uskosta. Siitähän me elämme, koska me olemme antaneet elämämme Jeesukselle. Ja ensimmäinen sanoma oli, sillä minä en häpeä evankeliumia. Eihän me hävetä. Me hävetä evankeliumia, ei pätkän vertaa. Me julistamme evankeliumia, laulamme Jeesuksesta. Me puhumme hänestä, olipa tilanne mikä tahansa. Täytyy muuten sanoa, kun mä olin täällä Harjavallassa silloin 2000-luvun alussa. Mä sälekaihtin hommia tein, niin tuossa oli, olisiko se Vinnarin alueella, oli tulossa joku uusi talo. Ja mua pyydettiin sinne sälekaihtimet laittamaan. Ja mä olin menossa ja siellä, niin kuin tiedätte, kun taloissa on lopputyöt, niin siellä on paljon, siellä on tapetoijia ja siellä on listottajia ja sisäkaton laittajia ja monenmuisia. Mä menen siinä sitten reippaasti liivit päällä ja sälekaihtimet mukana. Ja sitten mulle sanoi yksi mies, karski, semmoinen iso äijä siellä, että no niin poika, tulesi oma kaffeet. Niin minä menen ja mä repäsin liivin pois ja mun lukee tässä Jeesus pelastaa. Ne katteli mua vähän aikaa ja ne puhui keskenään ja hyvin hiljaa, ei yhtään mitään semmoista roisia enää mitä siihen asti. Kun Pyhä Henki ilmoitti heille varmaan, että tässä on nyt kaveri, jonka aikana ei kannata paljon ylimääräisiä puhella. Paavali sanoi, että hän ei häpeä evankeliumia, koska se on Jumalan voima. Ehkä voimattomuutta hengelliseen elämään tuo sekin, että me hieman häpeämme Raamatun ehdottomia totuuksia. Ehkä me joskus vähän häpeämme sanoa mielipiteemme määrätyistä asioista, mutta ystävät, ei hävetä. Sanotaan asiat niin kuin on kirjoitettu. Hebrealaiskirjeessä sitten sanotaan näin. 12 luku ja 14. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herra. Ja nyt tämä on siis sellaisen alaotsikon alla mun puheessani, kun siis mitä se oikeanlainen evankelinen elämä sitten pitää sisällään. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen. Mä oon huomioinut vaan tämän viimeisen ajan keskellä, että me jopa kristityt, eri suuntien kristityt, pyrimme osoittamaan toisistamme sen huonouden ja heikkouden, eikö totta? Täytyy selvennykseksi sanoa mun siskosta yksi asia. Hänellä oli raskas avioeroprosessi menossa ja heillä oli yksi lapsi. Ja mun siskoni pommitti koko ajan sosiaali- tai lastenhuoltoa sillä, miten huono mies Kimmo on hänen lapsensa hoitajaksi. Mä sanoin hänelle, että nyt se menee kuule Päivi ihan väärin päin. Sinun ei pitäisi osoittaa, miten huono ihminen Kimmo on hoitamaan sitä lasta.
vaan sinun pitäisi osoittaa, miten hyvä sinä olet hoitamaan sitä. Silloin se voi tapahtua myöskin toisin päin. Ja vielä selvennykseksi tuohon ajatukseen. John Beveren kirjassa hän sanoo kerran, että hän seurusteli nykyisen vaimonsa Lisan kanssa ja Lisa oli sairastunut ja Lisa soittaa hänelle ja sanoo, että voitko tuoda hänelle sipsejä ja Coca-Colaa. No totta kai hän halusi tuoda sipsejä ja Coca-Colaa. Hän lähti sinne ajamaan, hän meni kioskille, osti ne ja meni viemään ja antoi ne sille tyttöystävälleen. Sitten hän meni kotiin. Sitten hän kysyi siinä kirjassa, että mitä mieltä te olette? Veinkö minä nuo sipsit ja Coca-Colan sen tähden, että Lisa rakastaisi minua enemmän? Hän sanoi, ei, en todellakaan. Minä vein ne sen tähden, koska minähän rakastin häntä. Kysymys on, ystävät, siitä tässä uskoelämässä, että me rakastamme Jeesusta. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja pyytää meitä erottautumaan Jumalalle. Pyrkikää pyhitykseen, pyrkikää rauhaa kaikkien kanssa ja pyhitykseen. Se tarkoittaa sitä, että me emme olisi semmoisia kaksimielisiä, vaan me voitaisiin oikeasti kulkea kristittyinä tämän ajan keskellä. Nimittäin, kun tämä päättyi siihen, ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Ja ihan lopuksi ensimmäisestä Pietarin kirjeestä. Ensimmäisen Pietarin kirjeen 5. luvusta, jakeesta 6. Nörtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teidät korottaisi, ja heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, että hän pitää teistä huolen. Sillä hän pitää teistä huolen. Olkaa raittiit, valvokaa. Eikö kuultu tämä sana jo tänään kertaalensa? Sanottiin, että valvokaa. Olli ihan selkeästi sanoi, että valvokaa, pitäkää huoli itsestänne. Teidän vastustajanne perkele käy ympäri niin kuin kiljuva jalopeura, etsien kenen hän saisi niellä. Vastustakaa häntä lujina uskossa, tietäen, että samat kärsimykset täytyy teidän veljennekin maailmassa kestää. Saatana käy meidän kristittyjä ympärillä aktiivisena. Joskus mä kuulin sellaisen sanonnan, että saatana vihaa eniten palavia kristittyjä. Hän ei ole mitään syytä vihata niitä, jotka vaan istuvat ja ovat seurakunnan keskellä passiivisena. Mutta hän vihaa niitä, jotka palavat Kristukselle. Hän vihaa rukoilijoita, hän vihaa laulajia, hän vihaa puhujia, hän vihaa evankelistoja. Kaikkia niitä, jotka ovat vähänkin vaan aktivoituneet tämän hengellisen alueen kanssa. Ja sanottiin näin, vastustakaa häntä lujina uskossa. Meidän tehtävämme on vastustaa kaikkea sitä, mitä tässä maailmassa alkaa pyöriä meidän ympärillämme. Ja mä tiedän, että nyt ihan lähiaikoina alkaa tapahtua isoja muutoksia, vielä suurempia, mitä nämä, mistä mä puhuin. Jotkut teistä täällä tietää sellaisen sanan kuin krislam, eikö totta? Monet tietävät sanan krislam. Tämä krislam on pikkuhiljaa hiipimässä. Me asuttiin Haapajärvellä, meidän Haapajärven kirkkoherra on samalla lääninrovasti. Hänen nimensä on Kari Tiirola. Tuon Karin mieltymykset ovat hyvin katollisia. Ja hän oli siellä pohjoisessa, nyt mä en muista mikä paikka se oli, ja sieltä hän lähetti kuvan. Ja hän kirjoitti, näin me rakennamme hengellistä maailmaa. Siellä oli muslimi, katoliset, ortodoksit ja kaikki muutkin, niillä oli kädet yhdessä näin. Ja he rakensivat tätä hengellistä maailmaa. Tiedätte, mihin me olemme menossa ja sen takia mä puhuin tämän puheen. En tiedä, antoiko se teille mitään eväitä. Mutta toivottavasti jotakin. Ja tarkoitus siis ei tosiaankaan seurakunnan puhujilla eikä vastuukantajilla koskaan osoittaa jotakin huonoksi, vaan se, että me osattaisiin kiertää
karikot ja mennä oikeaan suuntaan. Ja pyydämme tänään, että Pyhä Henki koskettaisi meitä. Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, me olemme tänään sinun kasvojesi edessä. Ja mä haluan oikein pyytää, Isä, että sinun henkesi saisi kohdata meitä jokaista tänään. Sä näet nämä penkkirivit täällä, näet Isä, ihmiset, jotka istuvat näillä penkeillä. Oikein pyydän, Isä, että sä kävelisit tämän tässä penkkirivien välistä, riviriviltä. Jokaista, jonka sydän on tällä hetkellä auki ja kaipaus olla sinun lähelläsi, niin sä koskettaisit jokaista sellaista. Ja sä jokainen, joka on viilentynyt, jähtynyt, Isä, sä voisit koskettaa niin, että tuli syttyisi uudelleen. Isä, me pyydämme tälle alueelle, tänne, Isä, niin kuin tähän jokilaaksoon, Herra. Me haluamme pyytää, Isä, herätystä. Ei ainoastaan meidän puheissamme, vaan Isä, näkyvästi. Että me kristittyinä alkaisimme, Isä, palaa sinulle. Ja sitten me näemme seurakuntiemme keskellä niitä, jotka uudesti syntyvät Jumalan pyhän sanan kautta. Amen.